Tuolla Kankaalla, kerro vähän meidän katsojille, että kuka olet ja ennen kaikkea, että mistä tulet? Joo, eli Laura Kankaala on nimeni, niin kuin tuossa jo sanoit, ja tällä hetkellä työskentelen F-Securella, ja virallinen titteli on tietoturvakonsultti, mutta käytännössä se tarkoittaa, että mä teen esimerkiksi tällaista eettistä hakkerointia, joskus puhutaan valkohattuisesta hakkeroinnista, millä tarkoitetaan hakkerointia, millä me ei pyritä vahingoittamaan ihmisiä, vaan me pyritään tekemään meidän maailmasta vähän turvallisempi paikka, niin että me löydetään näitä tietoturvaan liittyviä haavoittuvuuksia, että jos meillä on joku laite, joku järjestelmä, jos siinä on joku tämmöinen haavoittuvuus, mikä mahdollistaa sen, että sitä käytetään väärin tarkoituksiin, niin me löydettäisiin ne eka, korjataan ne ja sitten estetään se, että kukaan ilkeä tyyppi tuolla internetissä ei pysty käyttämään näitä hyväksi. Nyt tuli niin kuin todella jotenkin kiinnostava aloitus heti. Siis sä olet, oliko se valkohattuhakkeri? Joo, valkohattuhakkeri käytetään sitä termiä sen takia, kun no, tämä on ehkä vähän tämmöinen niin kuin karkea jaottelu, mutta meillä on niin kuin mustahattuisia, harmaahattuisia ja valkohattuisia hakkereita. Mustahattuisia pahiksi. No ne on niitä rikollisia sit nimenomaan, jotka yrittää päästä meidän tietoihin ja yrittää häiritä meidän järjestelmiä ja meidän niin kuin yhteiskuntaa ja maailmaa ylipäätänsä. Ja me sitten valkohattuiset yritetään niin kuin estää sitä, että nämä mustahattuiset ei pääsisi tekemään just näin. No miten ne harmaahattuiset tekee? No ne on vähän siinä niin kuin välimaastossa, että niillä saattaa olla hyvät aikeet, joo, mutta sitten niiden ne tavat, miten ne toimii, niin saattaa olla aika rikollisia. Että niillä ei esimerkiksi ole lupaa siihen, että hakkeroi jotain tai niin kuin tekee jotain luvatonta. Et se, mikä meidät erottaa hyvin niin kuin tarkasti, on se, että mulla on aina lupa, kun mä hakkeroin. Että mä teen yritysten kanssa yhteistyötä tai niin kuin, kun mä löydän jotain haavoittuvuuksia, niin mä teen ne tämmöisissä puitteissa, mitkä on sitten laillisia. No siis tämä kokonainen ammattikuvasi, niin siis tulee mulle täysin yllätyksenä. Mä en tiennyt, että on olemassa tämmöisiä valkohattuhakkereita, mutta sehän käy täysin järkeen, koska jos isot yritykset ovat kiinnostuneita omasta tietoturvastaan, niin totta kai heidän pitää palkata ihmisiä, jotka osaisivat sinne murtautua, jotta ne löytyy ne heikkoudet vai haavoittuvuudet siitä omasta järjestelmästä. Joo, nimenomaan, koska tietoturvaahan me voidaan miettiä aika paljon niin kuin paperilla ja tehdä suunnitelmia, että hei, meillä on täällä vaikka sanotaan tämmöinen palomuuri tai meillä on joku tietoturvaohjelmisto täällä asennettuna, mutta niiden se toimivuus ja että kuinka hyvin ne suojaa tai pääseekö niiden ohi kiertämään vaikka, niin se selviää oikeastaan vaan testaamalla. No, tämä sun ammatti ja hakkerointi on varmasti herättää paljon kiinnostusta ja kysymyksiä meidän katsojissa myös, joten laittakaa ihmeessä sinne chattiin mitä tahansa kysymyksiä te haluatte Lauralle esittää, joko hänen ammatistaan tai siitä, että miten hän on nykyiseen työhönsä päättynyt. Jotenkin mulle tulee heti mieleen tuosta, mitä sä äsken kerroit omasta alastasi, niin yhtäkkiä mulle tuli mieleen, että onhan mä kyllä itse asiassa joskus tästä kuullut. Mä olen lukenut tämmöistä Millennium-sarjaa, ja siinä on tämä, sä oot varmaan kuullut ennenkin viittauksen Lisbeth Salander. Eikö sehän ole vähän niin kuin jollain tavalla tämmöinen sun kollega tuolta fiktion puolta? Eikö hänkin ollut jotenkin poliisin kanssa yhteistyössä, mutta hakkeroijana? Joo, näin taisi olla. Joo. Kyllähän esimerkiksi poliisillahan on myös duunissa niin kuin tietoturva-asiantuntijoita, jotka tekee samaa. Ja kyllähän niin kuin meidän kaltaiset tyypit tekee poliisin kanssa yhteistyötä tietyissä tilanteissa. Niin just. No kerro vähän, että ensinnäkin, että kauan olet ollut F-Securella töissä? No mä oon ollut kaiken kaikkiaan semmoisen 3 vuotta suurin piirtein. Mä olin 2 vuotta, sitten mä lähdin katsomaan vähän muita juttuja välissä ja tulin sitten takaisin. Oli onnellinen paluu taas juurillesi F-Securella. Kyllä, kyllä vaan, joo. No ootko sä nuoresta asti tiennyt, että tämä on se, mitä sä haluat eläksesi tehdä? Vai mistä vaiheessa sä oot jotenkin löytänyt? Joo, en kyllä siis missään nimessä ihan nuoresta asti osannut edes kuvitella, vähän niin kuin sullakin, että Ernest, että tämmöinen voisi olla edes laillista. Niin aika myöhäisessä vaiheessa tuli se, jotenkin idea siitä, että nimenomaan eettinen hakkerointi voisi olla se oma duuni, mutta toisaalta niin tietokoneet mua on sitten taas kiinnostanut ihan pienestä pitää, että meillä tuli ensimmäinen tietokone siinä Ysärillä, olin jo niin vanha. Mitä muistutukea sulla ensimmäisestä koneesta, oliko sulla jotain pelejä, mitä sä pelasit vai mitä teit? Siis mä pelasin aivan liikaa, mä siis pelasin semmoista kuin Jack Jazz Rabbit. Oi, mä rakastan Jack Jazz Rabbitia, se oli aloittunut hyvä peli. Se on niin hyvä peli, joo. No ehkä ei ole kestänyt aikaa ihan hirveän. Yritin pelaa sitä, se löytyy meidän niin kuin netistä, siis vaan voi googlaa, niin se löytyy ihan niin kuin laillisesti, voi pelaa sitä. Niin
No, muistikuvat siitä pelistä oli hieman erilaisia kuin mitä se on nykyään. Mutta joo, silloin myös pelit oli ehkä, nykyään ehkä kun tehdään pelejä, niin niissä osataan ottaa huomioon tämmöiset epilepsiariskit ynnä muut, mutta se epileptisiä kohtauksia, kun mä pelasin sitä niin paljon. Ja mun äiti joutui aina vetää mut pois sit koneelta, oli okay. Sieltä, että loppu tämä pelaaminen. Mutta silloin esimerkiksi niin kuin screen time ja tämmöiset ei ollut hirveän isoja. Se on totta, nykyään se on itsestäänselvyys, että pelejä pelataan vaikka maksu tunti kerralla, kun ei nuoruudessa, niin... Sitten piti saada ilmeisesti kohtaus, että se oli niin pitää pikku breikki. Joo, silloin tykiteltiin ehkä vähän liiankin pitkään. Mutta joo, silloin mä myös alkoi kiinnostaa tietokoneet niin kuin enemmän, että mitä kaikkea silloin pystyi tekemään. Ja meillä ei itse asiassa ollut nettiä vielä niin kuin heti alkuajoista asti. Mutta mä meidän isän kanssa sitten kattelin niin kuin ylipäätänsä, missä koneet niin kuin rakentuu ja mitä kaikkea sillä voi sitten tehdä. Että se oli mulle semmoinen ehkä... Niin kuin uusi asia, mutta sitten niin kuin samalla mä näin, että siinä on niin paljon potentiaalia ja niin paljon semmoisia asioita, mitä voi tutkia ja mitä voi tehdä. Ja mä olin niin jotenkin haltioitunut siitä, että oli tällainen ihmelaatikko himassa, minkä kautta sä pystyt pelaamaan, mutta myös niin kuin esimerkiksi kirjoittamaan ja piirtämään ja niin kuin tuottamaan niin kuin sisältöä ja omia juttuja ihan eri tavalla kuin mitä sä pystyit tässä niin kuin oikeassa elämässä. Oliko sun isällä jotain niin kuin teknologia-alan koulutusta tai oliko hän itse vaan kiinnostunut koneista? Hän oli vaan kiinnostunut, että mun isäkään ei ole tai ei ollut eikä ole mitenkään niin kuin opiskellut tietokoneita. Että silloin se oli, että mentiin kirjastoon, otettiin kirja ja luettiin, että miten nämä tietokoneet sitten toimiikaan. Kyllä. No mitä tämä näkyy sitten koulussa, kouluikäisenä? Olitko sä alakoulussa ja yläkoulussa jotenkin vaikka hyvä matematiikassa, koska tämmöinen niin kuin yleensä viittaa siihen, että sä niin kuin vaikka rakastat ongelmanratkaisuja tai olet hyvä siihen. No, mun on pakko sanoa, että mä en ole ikinä ollut mikään ihan superhyvä niin kuin matikassa. Mä oon ollut sille ihan ok, mutta matikka myöskään ei ole kiinnostanut mitenkään ihan superälyttömästi. Mä oon ollut sille, että mä nyt tein sen, mitä piti ja niin kuin pääsin läpi tyylisesti. Että mä ehkä... kiinnosti sitten enemmän niin kuin kielet ja niin kuin sitä kautta se niin kuin loogisuus esimerkiksi. Et mun mielestä esimerkiksi ohjelmoinnissa, niin totta kai se, että on matemaattinen, niin se voi auttaa semmoisessa niin kuin loogisissa päättelyketjuissa, mutta kyllä mä tunnen monia, jotka on tällä alalla, mitkä ei ole mitenkään matemaattisesti superlahjakkaita. Että se on ehkä vähän semmoinen, siitä on jäänyt vähän semmoinen myytti, että pitää olla jotenkin matemaattisesti superlahjakas, että osaa ohjelmoida vaikka, mutta ne on kuitenkin vähän silleen eri asioita. No toki riippuu, jos ohjelmoi jotain matemaattista, jotain, niin kuin, että laskee jotain laskukaavoja tai tämmöistä, niin silloin totta kai. Mutta semmoisessa niin kuin perusohjelmoinnissa, niin mun mielestä jopa ehkä se kielitaito voi olla tärkeämpi, että sitten niin hahmottaa semmoista tietynlaista, että miten tämä logiikka menee tässä ja mikä se on se, puhutaan syntaksista, eli siitä, että mitkä ne on ne oikeat sanat, mitä pitää käyttää, niin siihen varmasti on polkuja sitten monia. Mutta itse asiassa ala-asteella, mä aloin itse tekemään nettisivuja. Okay. Silloin ei varsinaisesti ollut somea ainakaan siinä mittakaavassa, kun oli, on niin kuin nykyään. Että kyllä oli toi MySpace oli silloin ja IRC-galleria alkoi olemaan siinä jossain, mutta pitikin olla oma nettisivu oikeastaan, jos halusi olla semmoisessa tietynlaisessa niin kuin internet-purkoissa mukana. Muistitko, että mitä varten nämä ensimmäiset nettisivut oli? Oliko se joku sellainen esittelysivu sulle vai oliko se joku fanisivu jollekin sun lemppari bändille? Muistitko, mitä se sisältö oli niillä sun ekoilla sivuilla? Joo, no siis ne sisällöt niillä mun ihan ekoilla sivuilla silloin oli tämmöisiä talleja, eli semmoisia virtuaalitalleja, että niin kuin sä teit nettisivun ja siellä oli tyyliin kuvia ja sitten jengi pystyi tulemaan sinne ja niin kuin alkaa hoitaa niitä niin kuin siellä tallissa olevia. Mulla oli tämmöinen Pokemon-talli. Okei, mä en muista tämmöistä ollenkaan. Mä en että sä et ollut tässä skeneessä. Mä en ollut tässä samassa skeneessä. Okei, mutta siis ihmiset pystyi hoitamaan jotain sun Pokemoneja. Joo, siellä oli siis tämmöinen keskustelu, niin kuin foorumityylinen, tai no semmoinen kevyt foorumi, missä sitten jengi niin hoiti niitä, siis että kirjoitti periaatteessa tekstiä. Niin semmoisia mulla oli muutama. Ja sitten kun mä tykkäsin paljon piirtää ja tällaista, niin mulla oli sitten niitä varten nettisivuja, mihin mä pistin mun hienoja taideteoksia. Mutta joo, et silloinhan ehkä, mä muistan, että se tuli mulle itse asiassa aika shokkina, kun jengi alkoi siirtymään Facebookiin ja IRC-galleria ja tämmöisiin paikkoihin. Mulla oli siis vannotettu, että Laura,
että kun oot internetissä, et ikinä kerro mitään itsestäsi, et omaa nimesi, et ikinä pistä mitään kuvaa mihinkään, ei niinku mitään osoitteita eikä mitään. Mutta sitten kun Facebook alkoi tulee, niin sit se yhtäkkiä vähän niinku, se niinku muuttuu aika radikaalisti. Mitä sä syöt ja, niin. Ja missä sä oot missäkin hetkellä, niin se on täynnä selkeitä. Jep, joo. Että tota, se oli jännä muutos. Oli suuri muutos, josta ei ole paluuta. Jotenkin haluan vielä korostaa, miten tärkeä asia on, että sanoit äänen tuon, että teknologia-alalla työskentely ei tarkoita sitä, että olisi pienestä pitää olla jotenkin matemaattisesti superlahjakas. Itsekin sä käytit sanaa myytti, koska sehän on aika monenkin meidän mielessä ja varmaan aika moni katsojakin tällä hetkellä miettii, että niin, että ehkä tämä ei niinku kosketa mua tämä teknologia-ala, että enhän mä ole esim. Matematiikassa hyvä. Niin ei se tarkoita siis ilmeisesti sitä, vaan esimerkiksi kielinen lahjakkuus tai edes kiinnostus kieleenkin voi olla semmoinen, että vaikka ohjelmointi saattaa olla sinulle helppo. Joo, ja siis nimenomaan toi kiinnostus mun mielestä, että sä voit oppia ohjelmoimaan, jos sua kiinnostaa se, ja sun ei tarvii olla kiinnostunut sit taas matematiikasta, että sehän tai mun mielestä monet nämä asiat on se, niinku riippuu myös siitä, että mikä sua itseäsi kiinnostaa, koska sit kun se kiinnostaa sua, niin sä jaksat pistää siihen aikaa, sä jaksat tutkia, sä jaksat ihmetellä, niin mun mielestä kannattaa kokeilla kaiken näköisiä juttuja, ja sit jos joku sanoo sulle, että no hei, mites toi, että sä et osaa matikkaa, niin ethän sä voi edes osaa tämmöstä, niin sit ei kannata niinku antaa muiden vähän niinku tappaa sitä sun kiinnostusta myöskään. Se on juurikin näin. Näiden niin kuin pelillisten kiinnostusten ja nettisivujen ohella oliko sulla aikaa mihinkään muihin harrastuksiin nuoren? No mä kävin kokeilemassa aika paljon kaiken näköisiä juttuja, mutta aika harva niin kun sit jäi mitenkään hirveän aktiivisesti. Mä kävin kokeilemaan kaiken näköisiä tanssilajeja. Ja kävin, no nyt kun istun tässä, niin et näe kuinka, tai te ette näe kuinka pitkä, vaan kävin kokeilemassa myös koripalloa, kun olin joskus tosi kiinnostunut, mutta olen siis aika lyhyt. Niin, no, niin, jos olet tosi tarkka heittäjä, niin ei se sitä estä. Joo. No se ei jäänyt hirveän pitkäikäiseksi harrastukseksi, mutta tuli kokeiltua ja sitten salibändiä pelasin joku sen vuoden, josko 3-4 vuotta, jos jotain semmoista. Mutta semmoisia niinku urheilullisia harrastuksia, mutta kyllä se niinku, sit aika usein ne jäi, kun mä huomasin, että mua kiinnosti sit niinku pelaaminen enemmän tai niinku just tietokoneella oleminen ja tämmöiset, niin halusi sitten ehkä vapauttaa aikaa niille. No palataan nykyisen työhösi F-Securella, eettinen hakkeroija, jos nyt vaikka käytetään sitä termiä. Kerro vähän, että onko sun niinku työpäivät jotenkin tosi erilaisia keskenään, mitä sä vaikka normaalina maanantaina teet töissä? No, mä aloitan sillä, että mä juon paljon kahvia. Tärkein vaihe. Kyllä. Ja munhan työ on aika paljon sitä, että mä teen muiden yritysten kanssa yhteistyötä just, koska nämä yritykset lähestyy meitä on silleen, että hei, meillä on tämmöinen järjestelmä tai tämmöinen kokonaisuus ja me tarvitaan nyt teidän jeesiä, niin aika paljon mä sitten oon näiden asiakkaiden kanssa ja näin niin kuin etäaikana se tarkoittaa, että aika paljon palavereja. Ja sit on ihan sitä käytännön työntekoa, että just sitä hakkerointia tai sitten jotain muuta tietoturvaan liittyvää, esimerkiksi että lukee jotain lähdekoodia, lukee dokumentaatiota, katsoo jotain niin kuin isompaa kuvaa jostain niin kuin kokonaisuudesta. Ja sitten tosi iso osa mun duunista on kirjoittamista. Mä kirjoitan raportteja, mä kirjoitan muistiinpanoja. Se kirjoittaminen, mitä mä teen, niin se on oikeastaan niin kuin ainut asia, mitä mä pystyn sitten antamaan sille niin kuin toiselle yritykselle. Että se on niin kuin se mun työn jälki sitten siinä. Ja se oli ehkä se, mikä mua niin kuin yllätti tai mut yllätti, että totta kai niin kuin näin jälkikäteen ajatellut on se ihan fiksua, mutta silloin kun mä vaihdoin just tähän niin kuin tietoturvaan tai siis just tähän niin kuin hakkerointihommiin, niin just se, että se kuinka paljon pitää kirjoittaa ja kuinka tärkeä se on, että sä osaat jäsennellä sun ajatukset hyvin, koska loppujen lopulta, että jos mä en osaa kertoa hyvin asiakkaalle, mikä se on se ongelma, mikä me löydettiin ja miten se voidaan toistaa ja miten se voitaisiin korjata, niin sitä se on periaatteessa ihan tyhjän kanssa, koska loppujen lopulta sen korjauksen tekee sitten kuitenkin aina se yritys tai ne niin kuin ohjelmoijat, jotka siellä yrityksessä on töissä. Kyllä. Ja ne yrityksen edustajat ei kuitenkaan ole hakkereita, sun pitää nimenomaan pysty kertoa se sillä Jep. tavalla, että he ymmärtävät, mikä se ongelma on. Jep, nimenomaan. Et sen takia just se niin kun, esimerkiksi kielellinen, niin kun, tai että on kielellisesti hyvä ja osaa tuottaa hyvää ja ymmärrettävää tekstiä on tosi tärkeä, etenkin nyt tässä niin tietoturva-alalla. Kerro mulle vielä jotenkin tälle
jotenkin ei koskaan hakkerointia ajatella ihmisille, miten se niin kuin käytännössä tehdään. Ei nyt tarvitse antaa mitään suoria vinkkejä, ja vaikka antaisitkin, mä tuskin osaisin toteuttaa, mutta miten sä lähdet hakkeroimaan jonkun yrityksen vaikka tietoturvaa? Et sä oot silleen vaikka, että Googleen laitat, että mistä pääsen sisälle yrityssalaisuuksiin? Et sieltä tulee toivottavasti joku osuma, että silleen, ai tuosta klikkiä, vai onko se monimutkaisempi prosessi? No toi itse asiassa toi on hyvä toi Google-pointti, koska mä kyllä googletan tosi paljon, okay. Mutta tota, tyypillisesti otetaan esimerkki vaikka, että et hakkeroidaan jotain nettisivua, yeah. Niin mä käytän siihen työkaluja, millä mä eka kerään tietoa siitä nettisivusta, ja en nyt niin kuin vaan sitä nettisivusta itsestään, mutta mitä siellä taustalla tapahtuu ja minkälaisia, niin kuin, mitä se keskustelee esimerkiksi se niin kuin nettisivu sitten siellä sen taustapalvelimen kanssa käytännössä. Yeah. Kerään siitä tietoa ja katsoin, että pystyykö siellä muuttamaan jotain, tekemään jotain. Tai jos siellä esimerkiksi puhutaan jostain tietystä teknologiasta, että tämä nettisivu on vaikka tehty tietyllä teknologialla tai tietyllä ohjelmointikielellä, niin sitä saatan sitten googletella, että onko tässä jotain tunnettuja haavoittuvuuksia ja tämmöistä. Ja se on aika tällainen istumalihaksia vaativa prosessi kyllä kieltämättä, että tämä niin kuin hakkerointi ei missään nimessä ole tyypillisesti hirveän nopeeta, okay. Ellei ole tosi onnekas ja löytää jotain tällaisia niin kuin helppoja juttuja, yeah. Mutta monesti se saattaa ottaa tunteja, päiviä, jopa viikkoja, että löytää jotain oikeasti merkittävää haavoittuvuutta siellä. Ja se haavoittuvuus voi olla niin syvällä sen järjestelmän toimintalogiikassa, että sä pystyt vaikka muuttamaan jotain, sanotaan vaikka jotain niin kuin maksua, ja se, että se ei välttämättä ole heti ilmiselvää, mutta sitten kun sä tutkit ja tökit sitä vähän tarkemmin, niin sitten se alkaa niin kuin paljastua se pikkuhiljaa, että mikä se juttu siellä on, mitä voi käyttää väärin. No, kuulostaa siltä, että jotenkin tämä erikoinen aika, mitä me ollaan melkein 2 vuotta eletty, ja kukaan ei oikein nähnyt toisiaan liveenä, vaan kaikki on tehty etänä, niin ilmeisesti sun työnkuvaan kuitenkin on vähän niin kuin aina kuulunut, että teet itseksesi töitä. Vai onko mä väärässä? Onko tässä kuinka paljon niin kuin tiimityöstä kyse? No kyllä mä teen jonkun verran projekteja. Nähän siis on aika tämmöisiä projektiluontoisia, mikä tarkoittaa sitä, että mä teen niin kuin lyhytaikaisesti asioita per asiakas, yeah. Niin kuin viikkoja, kuukausia. Niin joskus mulla on siinä mun kollega niin kuin F-Securelta mukana, yeah. Että me tehdään yhdessä tai kollegoita. Mm. Tai sitten mä teen yksin ja ehkä se tiimityöskentely tulee sit siitä, kun mä oon sen toisen yrityksen kanssa, niin siellä on sit aina niinku vastinpareet. Niin. Siellä on ne niinku koodaajat ja ohjelmoijat ja siellä on ne muut henkilöt sieltä yrityksestä, mitä kautta sitten niinku lähdetään selvittämään asioita. Et kyllähän tämä loppujen lopulta on aina sitten tiimityötä, niin. Tämä tietoturvan parantaminen. Ja kuulostaa myös aika kuitenkin ihmisläheiseltä työltä, että pitää olla myös niinku ihmistaitoja. Esimerkiksi mä tiedän itse juontajan työssä, niin musta niinku mun työn paras asia on se, että mä pääsen päivittäin tapaamaan uusia ihmisiä niinku esimerkiksi tässä hetkessä. Ja sullahan toi kuulostaa myös siltä, että sulla on lyhyitä projekteja, päivä, viikko, kuukausi, sitten tulee taas uusi firma ja uudestaan. Joo, kyllä vaan. Tuli mieleen semmoinen, että tämä on taas vähän tuolta skipiä, mutta kun joku oli sen sanapilveen laittanut, että hänelle tulee teknologia-alasta mieleen rikkinäinen pesukone tai jotain, että tuli mieleen, että jossain skipileppoissa hakkerit niin kuin pystyy hakkeroitumaan vaikka tämmöisiin niin kuin kodin koneisiin, vaikka semmoisia, että ne on yhteydessä vaikka kodin wifiin, niin onko tämä niin kuin realismia, onko se mahdollista, kun säkin puhuit, että tietoturvaa, haavoittuvuuksia etsitään yleensä vaikka yrityksen nettisivuista, mutta onko tämmöinen niin kuin edes niin kuin käytännössä mahdollisesti pystyy vaikka jonkun ihmisen jääkaappiin tai pesukoneeseen hakkeroimaan? Se voi olla mahdollista. Ja itse asiassa me tehtiin Ylen kanssa sellainen Team Back-dokumenttisarja, semmoinen hakkerointi. Tietenkin itse asiassa. Joo. Kyllä, joo. Ne on semmoisia lyhyitä 5-10 minuuttia jaksoja, että jos ette ole nähnyt, niin Yle Areenasta löytyy Team Back. Niin siellähän me osoitettiin esimerkiksi tämmöisistä internettiin kytketyistä laitteista, että miten niitä voisi hakkeroida. Okay. Me mentiin kameran kautta sisälle niin kuin sitten niin kuin henkilön tai niin kuin, tämmöiseen niin kuin kotiverkkoon tai niin kuin tällaiseen. Niin se voi olla mahdollista, se riippuu kovin paljon sitä laitteesta itsestään. Ja näissä on valitettavasti hyvin vaikea sanoa niin kuin ulkoapäin, että kuinka haavoittuva se laite saattaa olla. Tyypillisesti, jos puhutaan jostain tämmöisestä isosta
laitevalmistajasta, isosta ja tunnetusta, sanotaan vaikka Siemens tai joku tämmöinen, jolla on oikeasti paljon fyrkkaa, niin tyypillisesti näillä on myös sitten varaa pistää siihen tietoturvaan, että voi niinku miettiä ehkä niitä riskejä. Mutta sitten jos on joku pienempi yritys tai joku startuppi, niin siellä ei välttämättä ole ollut yksinkertaisesti sitä aikaa ja resursseja ja rahaa pistää siihen tietoturvaan. Niin tämä on vähän silleen, että se on niinku tosi vaikea sanoa, kun se riippuu niin paljon sit yrityksestä, joka tuottaa näitä laitteita. Mutta valitettavasti se todellisuus, missä me eletään, on se, että meillä on internetiin kytkettynä tosi paljon laitteita, jotka on haavoittuvaisia. Eli niihin saattaa päästä etänä käsiin niin, että sun ei tarvitse olla mitenkään lähellä sitä laitetta, vaan sä internetistä pystyt suoraan joko oletussalasanoilla kirjautumaan sinne sisään, että siellä on vaikka admin salasana jossain tämmöisessä niin kuin pääsy- tai tämmöisessä niin kuin kirjautumissivussa, tai sitten siinä on oikeasti joku muu haavoittuvuus, mitä kautta pääsee siihen. Ja tämä on niin kuin yksi osoitus siitä, että tietoturva on vielä todella kesken, ja sitä työtä on pakko jatkaa, ja me tarvitaan myös jatkuvasti ja tulevaisuudessa osaajia ja ihmisiä, jotka on kiinnostunut siitä, että miten me tehdään tästä meidän internetistä vähän turvallisempi paikka. Eli skipileffat eivät olleetkaan niin kaukaa haettua, että ei. Se on mahdollista. Yleensä se ottaa vähän enemmän kuin se, että painetaan enteriä ja 5 näppäimistöä. Okay. Mutta tietyissä tilanteissa, ja mun mielestä tietyissä tilanteissa niin kun todellisuus voi olla jopa valitettavasti vähän pelottavampaa okay. kuin skifi-elokuvissa tai tämmöisessä. Niin kun, tulee myös vielä tämä CSI:sta oli tämmöinen hakkerointiversio, siis se semmoinen vanha, tai taitaa edelleenkin olla tämmöinen niin kuin rikostutkimussarja, niin on, kyllä. Jenkiläinen. Niin tai eri versio, joka kaupungilla on CSI, ei ole vielä CSI Helsingin. Joo, ehkä tämän jälkeen. Joo. No kerropa, sä selvästi oot innostunut työstäsi ja se niin kuin motivaation näkee ja sä puhut tästä niin kuin semmoisella sydämen palolla. Mikä sun työssä on sun mielestä parasta? Varmasti niin kuin moni asia, mutta kyllä musta tuntuu, että mun työssä mä pystyn oikeasti auttamaan, ei ainoastaan yrityksiä, mutta loppujen lopulta sehän, mitä me niin kuin yritetään ja mihin me pyritään, on se, että me tehdään loppukäyttäjien meidän kaikkien niin kuin ihmisten elämästä turvallisempaa, niin kyllä musta tuntuu, että mä pystyn siihen parhaiten, kun mä teen tällä tavalla töitä. Teet siis työtä, jolla on merkitystä. Joo. No onko työssä jotain haasteita tai varjopuolia, jotka välillä pitää miettiä, pitäisikö tehdä sitten jotakin muuta? No ehdottomasti varmasti kaikissa duuneissa. Ehkä se just välillä se niinku raadollisuus ja semmoinen niinku raadollisuus siinä mielessä, että ymmärtää sen oman niinku riittämättömyytensä, että mähän en ehdi joka paikkaan ja niinku tietomurtoja ja hakkerointeja niinku rikollisten toimestaan tapahtuu jatkuvasti, niin se, että kaikkea tätä ei pysty estämään, niin se on ehkä yksi sellainen, mikä totta kai harmittaa. Ja sitten myös se, että tämä ala sit loppujen lopulta vaatii aika paljon sitä, että pitää niin kuin jatkuvasti oppia uutta, että se on niin kuin hyvä juttu, mutta sitten samalla se saattaa tietyissä tilanteissa olla hieman niin kuin väsyttävää, että, tai siis käytännön esimerkki tästä esimerkiksi, kun tehtiin just sitä Team Wackia, kirjoitin siihen yhtä tämmöistä haittaohjelmaa, millä päästään niin kuin sitten sisäverkkoon kiinni, ja mulla tämä niin kuin sama haittaohjelma oli toiminut tyylin 2 kuukautta ennen, ja mä olin ollut se, että no niin, hei, mun ei tarvitse tehdä tähän mitään, tämä kaikki toimii, ja mennään vaan kuvaamaan. Sitten mä testaan, sitten mä sanoin, että ei, tämähän ei enää toimi, kun oli tullut joku tyyliin päivitys tähän kyseiseen käyttöjärjestelmään, missä se piti tulla, ja sitten tuli vaan se, että ei vitsi, että mulla on 2 päivää aikaa, nyt fiksataan. Saatiin se sitten yhden mun kaverin kanssa, kyllä sain siihen vähän apuja, mutta saatiin se fiksattua. Mutta ihan jo tällaisia, että nämä muutokset saattaa olla tosi nopeita, ja se on hyvä, että tietoturva paranee, mutta sitten se vaatii totta kai itseltä sitä, että pitää jatkuvasti oppia uutta ja vähän niin puskea itseään myös eteenpäin. Kyllä. Sä mainitsit tuossa niin kuin työkaverit, joiden kanssa näitä ongelmia monesti ratkotaan. Varmasti monia meidän katsojien kiinnostaa, että vaikka F-Securella, niin teitä on varmaan hyvin monenlaista taustoista ja erilaisia koulutuspolkuja käynyt. Onko sulla tietoa, että minkälaisilla taustoilla siellä on ihmisiä? No meillä on siis ihan yliopistotaustalta, esimerkiksi niin kuin teknillisistä korkeakoulusta, että tämmöisiä hyvin niin kuin,
perinteisiä opintopolkuja, mutta sitten meillä on tyyppejä, jotka ei ole käynyt esimerkiksi niin kuin lukion tai amiksen jälkeen mitään kouluja. Meillä on alanvaihtajia, meillä on siis ihan laidasta laitaa, että meillä on sellaisia, jotka on kiinnostunut ylipäätänsä vasta niin kuin myöhemmin IT-alasta tai niin kuin tietokoneesta, ATK:sta, mistä sitä haluaa kutsua, mutta vasta niin kuin myöhemmin, että se ei välttämättä ollut itse niin kuin niille mitenkään niin kuin lapsuudesta asti edes mikään semmoinen niin kuin juttu. Et ei ole, mun mielestä niin kuin nämä kaikki asiat on kuitenkin oppimiskysymyksiä, että ikinä mun mielestä ei ole liian myöhäistä vaihtaa tälle alalle. Se on hyvä tietää. Kerropa semmoinen asia, että mitä sä suosittelisit näille tyypeille, jotka ehkä joku teistä on tämänkin keskustelun aikana saanut vasta ensimmäistä kertaa ajatuksen, että ehkä teknologia-ala olisi muuta, niin minkälaisille ihmisille se suosittelee teknologia-ala? Mä suosittelen kyllä ihan kaikille, joita se kiinnostaa. Et mun mielestä ei ole mitään sellaista tietynlaista niin kuin muottia, mikä pitäisi olla, että sun pitää nyt olla tosi kiinnostunut vaikka siitä, että miten käyttöjärjestelmät toimii, tai sun pitää olla tosi kiinnostunut koodaamisesta tai siitä, että miten sä virität jonkun kotiverkon pystyyn. Et ei niin kuin, ja loppujen lopulta esimerkiksi tämä tietoturva-ala, niin tämä, mitä mä teen myös, niin on vaan tosi pieni osa tietoturva-alaa. Et meillähän on tietoturva-alalla niin kuin esimerkiksi tämmöisiä niin kuin puhutaan hallinnollisemman tason niin kuin, kerroksesta ehkä enemmän, missä sitten puhutaan niin kuin tämmöisistä, että miten me turvataan esimerkiksi vähän niin kuin prosessitasolla meidän järjestelmiä, että millaisia, miten meillä esimerkiksi otetaan varmuuskopiot tai miten meillä salataan meidän niin kuin tiedot ja niin kuin tämmöisiä asioita, että siellä ei välttämättä tarvitse edes hakkeroida, mutta silti on niin kuin tietoturvan kanssa töissä. Ja sitten on myös tämmöistä niinku puolustavaa puolta, että sen sijaan, että hakkeroi, niin yrittää vaikka niinku aktiivisesti puolustaa tai tunnistaa hyökkäyksiä. Et mä oon vaan niinku yksi esimerkki tästä kaikesta, mitä tietoturva-alalla voi tehdä. Kyllä, mutta erinomainen esimerkki. F-Secure on iso, siis kansainvälinen yritys. Minkälaista kielitaitoa tämmöinen niin sun päivittäinen työ vaatii? Englanti on aika silleen pääkieli. Joo, englanti on kyllä, että suomeahan niin kuin monesti puhutaan, mutta meillä esimerkiksi englanti, meillä on tosi paljon ihan täällä Suomessakin sellaisia, jotka ei puhu suomea, että se on hyvä osata edes silleen niin kuin mukavasti, ja sitten niin siinähän se niin kuin parantuu, kun sitä niin kuin joutuu puhumaan, ja ehkä englanti myös sen takia, että se on teknologia-alalla tosi tärkeä kieli, koska tosi monet asiat on kirjoitettu englanniksi, että on niin kuin dokumentaatiota tai niin kuin ohjeistusta tai mitä ikinä, niin se on aika tyypillisesti kirjoitettu sitten englanniksi, mutta mä en silti, niin kuin, jos se englanti ei ole se niin kuin vahvuus nyt ollut, niin en antaisi sen niin kuin mitenkään lannistaa, koska tyypillisesti mä ainakin itse koen, että mun englanti on vaan parantunut sille, että on ollut niin kuin vaan kiinnostunut jostain asiasta, ja sitten se kieli on vähän niin kuin semmoinen vaan, se tulee sitten niin siinä sivussa. Ihan varmasti. Tässä vaiheessa mä huomasin, että me ollaan saatu kysymyksiä teiltä, hyvät ystävät, joten katso taas, mitä meillä on chattiin tullut. Ai että, erittäin hyvä kysymys. Menee, mun mielestä liittyy erittäinkin paljon sun työhön. Jotku paljon energiaa juomia? Liikaa. Joo. Kyllä mä aina välillä juon, että toi mä tykkään batterista eniten, että sokeriton batter on mun kyllä. Mutta tähän liittyen, että kuinka niinku pitkä sun työpäivät on, että tuskin sä niinku voit olla aina vaan silleen, että mä menen 8 töihin ja lähden 2 kotiin tai 4 kotiin, vaan sulla saattaa olla myös hyvin vaihtelevia työaikoja, vai onko väärässä? Joo, siis oot ihan oikeassa, että mullahan tai meillä kaikilla F-Securella on aika tällainen joustava työaika, että joskus jotkut päivät on yksinkertaisesti vaan pidempiä, mutta sitten sen voi ottaa takaisin esimerkiksi seuraavana päivänä. Ja mä itse olen pyrkinyt, tässä on myös hyvä, että mä pystyn itse vaikuttaa paljon siihen, että milloin mä esimerkiksi aloitan. Joo. Niin mä itse pyrin siihen, että mulla alkaa kaikki vasta niin kuin palaverit ja tämmöiset ihmiskohtaamiset vasta 10 jälkeen. Okay. Mä pystyn nukkumaan vähän myöhempään. Mä en ole hirveän aamuihminen. Niin että on aika paljon vaikutusmahdollisuuksia siihen, että miten ja millä tavalla tai mitkä ne on ne kellonajat ja niin kuin miten työskentelee ja missä. Joo. Jälleen kerran yksi houkutteleva tekijä varmaan monille muullekin, että pystyy olemaan tai vaikuttamaan omiin työskentelyaikoihin. Joo. Sä puhuit aiemmin siitä, että sua lapsena
internetin tullessa niin oli aina muistutettu, että ei saa laittaa omia kuvia, ei saa esiintyä omalla nimellään. Nyt kun some on tullut jäädäkseen ja Instagramit ja Snapchatit ja mitä kaikkea me nykynuoret käytetäänkään, niin millä tavoin sä itse toimit somessa? Onko sulla, kun sä tiedät tietoturvasta ja sen puutteista, niin onko sulla jotain sellaisia sääntöjä, mitä sä haluaisit jakaa ehkä meidän katsojille? Mm. Miten siellä kannattaa toimia? Joo, no siis mähän itse käytän aktiivisesti kans Instagramia ja Twitteriä jonkun verran, niin se on ehkä ollut myös sellainen muutos, minkä kanssa mä oon sit vaan niinku elänyt ja myös muuttunut itse, että kyllähän mä jaan itsestäni aika paljon tietoa ja niinku kuvia. Ehkä sellaiset asiat mä niinku pidän mielessä, että mä en halua paljastaa liikaa esimerkiksi siitä, että missä mä asun tai niinku, tiettyjä detaljeja itsestäni, niin mä pyrin suojelemaan niitä niin, että mä en esimerkiksi ota kuvaa sille, että mun ikkunasta näkyy ulos, että joku voisi siitä katsoa, että okei, tuolla on tollainen niin kuin talo vastakkaisella puolella, että se asuu varmaan tässä. Et ehkä semmoinen niin kuin perus, niin kuin, että miettii vähän sitä, mitä jakaa. Ja sitten mulla on myös tosi tärkeää, että jos mä jaan kuvia esimerkiksi mun ystävistä, tai kenestä ikinä mä aina kysyn heiltä, että onko tämä ok, että mä pistän tämän kuvan, koska loppujen lopuksi se ei ole enää sitten vaan niin kuin mun kuva tai mun päätös. Että siinä saattaa joku kuva, mikä mun mielestä näyttää tosi kivalta, niin saattaa mun kaverille näyttää, että siinä on vaikka jotain, mitä se vaan yksinkertaisesti ei halua, että siinä kuvassa näkyy. Ja tuo pitäisi mun mielestä olla aika itsestäänselvyys nykyään, että mikä tosi nopeasti ohittaa, kun otetaan vaikka ryhmäkuvia tai selkeitä kalleista, nimenomaan kysyä lupaa, että hei, onko ok, tykätkö tästä kuvaa, että voisin mä laittaa. Me tuli vielä tänne kysymyksiä. Ehditään ottaa tähän loppuun vielä nopeasti tämmöiset. Mitkä on työn varjopuoli? No just se riittämättömyyden tunne, mitä tuossa just vähän sivusinkin, mutta ehkä se, niin kuin mitä tuossa puhuin niistä omista työajoista kanssa, niin pitää ehkä olla, tai pitääkin olla aika tarkka siitä, että ei lupaudu liian moniin asioihin ja oppia siihen, että vähän päästä semmoisesta niin kuin FOMOsta eroon, että osaa sanoa ei ja osaa niin kuin kieltäytyä ja osaa niin kuin valita vähän ne omat juttunsa, koska mulla itselläni siis, tämä on nyt taas tämmöinen, että älkää tehkö niin kuin minä teen, vaan minä sanon, mutta just se, kun mä oon itse ollut ehkä sillä polulla, että mä oon vaan sanonut joo, kuulostaa mielenkiintoiselta ja niin kuin mennyt vaan niin kuin eteenpäin, niin siinä aika nopeasti sitten päätyy semmoiseen tilanteeseen, että palaa loppuun. Ja ehkä itsellä kanssa on ollut sille, että on ollut aika niin kuin kiltti ja sellainen, että ei ole halunnut sanoa niin kuin ei, että ei ole halunnut, että kenelläkään tulee niin kuin paha mieli, että on kieltäytynyt jostain, mutta se on vaan ollut semmoinen, mitä on niin kuin ollut pakko oikeasti mun itseni ainakin opetella. Se on hyvä. Itsestä on tärkeää pitää huolta ihan vain jaksamisenkin takia. Otetaan pari nopeita kysymystä tähän loppuun vielä. Ihmisiä kiinnostaa alan palkkataso. No riippuu varmasti paljon, että missä yrityksessä on duunissa. Että jotkut yritykset niin kuin maksaa enemmän ja jotkut vähemmän. Silloin kun mä aloitin, niin mun palkka oli aika... No mä tein silleen harjoittelijapalkalla, mulla oli joku, koska mulla on 2 000, mutta aika nopeasti siitä sitten ylöspäin. Mä sanoisin, että aika semmoinen niin normipalkka, mä oon ollut siis avat 5 vuotta alalla, niin on varmaan semmoinen 4-5 tonnia, ehkä siitä niin kuin ylöspäin. Joo, siinä. Vinkki vitonen kaikille, jotka... kiinnostaa alan palkkaus, niin varmaan monia kiinnostaa. Niin, ja ehkä vielä sellainen, että tämä meidän alahan on ihan hurjassa kasvussa tällä hetkellä. Nyt on niin kuin superhyvä aika, jos esimerkiksi tietoturva-ala kiinnostaa, niin lähtee tai niin kuin miettii opintojaan sit niin, kuin niin, että lähtee lukion jälkeen vaikka Jyväskylässä esimerkiksi Jyväskylän yliopisto vai ammattikorkeakoulu, mutta siellä on ihan nyt tämmöinen kyberturvallisuuslinja, niin löytyy siis ihan tämmöisiä linjoja nykyään, tai niin kuin, että voi opiskella suoraan tämmöisiä paketteja, millä sitten pääsee niin kuin hyvin. Mahtavaa. Joo. Olisitko itse hakeutunut tämmöiselle silloin, kun nuorena mietit, mitä opiskelet, jos on suoraan tällainen alo? No totta,
Ehkä silloin just ei oikein ollut, että tämä kyberturva on nyt niin kuin tullut tosi voimakkaasti tässä ihan niin kuin sanoisin niin kuin lähivuosien aikana vielä niin kuin korostetummin tärkeämmäksi. Et meillä toki on ollut tosi niin kuin merkittäviä ja ikäviä niin kuin keissejä. Myös tämä niin kuin vastaamo, mistä monet on varmasti kuullut, tämä psykoterapiakeskus vastaamo hakkerointi ja niin kuin tällaisia isoja asioita, mitkä on ehkä johtanut siihen, että nyt niin kuin kyberturva on niin kuin herätty siihen, että me tarvitaan oikeasti. Me tarvitaan tietoturvaa ja tietoturvan pitää olla omalla tavallaan meidän kaikkien perusoikeus, kun me käytetään internettiä. Mutta joo, pitkä vastaus lyhyen kysymykseen, mutta ehkä olisin jo hakenut.